mun leipuri. Saanko mä tänään sun piparii leipoo? Toi kysy päkkärillä, onks tukka hyvin? Mä voin vastaa, no vittu ei oo. Eli hei, moi mä oon Toni. Sä oot siellä mä ketä ironinen viime vuonna kosi. Elikkä nyt räpätään vittu lujaa. Sä oot se muija, ainakin yhtä rummaa. Eli joo, kyllä sä tiedät miten homma toimii. Katsoko alla niitä borilaisia poikii? Eli hei, toi meni känni kun se kolia näki. Sun levy ei saas myytyy edes hoki polossa mäki. Eli huutakauppa keisari, katso kun meikäläinen tuli tänne ja servasi. Ei kun siis mitä alan tässä äänkyttää. Katsotaanko viestit on mun ja kännykäst. Onks se nyt vihollinen? Eikä Toni Sami ikinä ole hiljaa. Se lähetti viesti ironisel, että voitanko jos saat pimpsaa. Eli koitat sitä lahjoa, helppo näitä naisia paskoa. Eli mitä täällä tapahtuu tänne kun Toni Sami räppää, että mun ja rakastuu. Eli mä räppää sille. Tää teki muuten lyrika biisi nimet jätkä, lätkä jätkä Ville. Meni vähän sekasi mun kato kun Toni Sami tuli tänne tänään sekasi. Hei, mä en pidä pätkii, meikäläinen ei oo paskana. Minkä takia toi on mukamast läski? Se odottaa lasta, se on mulle raskaana. Totta kai sä menit sekasi. Sä haluisit heti jäädä kiinni Pemoni. Joo, ja olisit kuksi, mut sori Toni, mä voisin olla sun mutsis. Jee, yeah. Ja sä et sitten pääsis painiin siis. Ironinen kosi, me mentiin naimisiin. Joo, ja ruvetaan Toni Sami lyttämään. Ainoa jo täs mestas ei oo tyttöystävää, joten sun takia ei kande valvoa, saat isompi kuin vittu maapallo. Joo, ja räppipalvot järjestävät niitä battleja. Ja mihin mä tuun vetä kännejä, mis mä ollut selvinpäin. En missään, koska sinä olet niin ruma, ette ikinä pysty selvinpäin. Kattele sun naamaasi, pikkuserkun kans hotellissa plaadasi varmaan. Nauhoitit sit sen biisi, veditte hiisi ja meni niin easy. Sä matkustat ympäri Suomea sun perheeska. Toivoisit edes niiltä saisit perset vaan. Mut et saa sitä mistä etkä koskaan, joten sulle kaikki edelliset kosta. Toni Sami, Porin mamis, vittu sua ei voi ottaa tosissaan siis. Oho, eteenpäin, anna mennä Toni Sami. Oliks toi räppi sitten upeetkin? Eli te menitte ironisen kaa naimisiin. Ihan vittu paska budjetti. Eli joo mä oon ku maapallo. Elikkä meikäläinen on aika hito hassu. Toisin sanottuna on maapallo. Elikkä tää nainen mun luona asuu. Eli siellä kaikki vittu asusta. Kato kun meikäläinen tuli eikä sälitä rasuja. Eli hei, mitä tehdään? Kato kun sä näytät rumalta ku mun eksä. Eli räpätään erittäin nopeet. Kyllä sä tiedät, jos sä näytät nyt tissit, niin myös paleface menee enemmän sokeen. Sillä se niinku nytten tapahtuukin. Elikkä tullaan tälle nosturiin. Hyvin tapahtumiin rakastuukin. Meikäläinen tuli on paha puhi tai paha susi. Sä oot nisti, nisti, tissi. Miks sulla on risti? Eli hei, tulin tänne tänään ja meikäläinen panee sun vaginaa. Eli mä oon toisin sanottu jumala. Ja tää on se vittu neitsyt Maria. Joo. Neitsit Maria, sun päivä uni. Muuten sä et juttelis koko aika niin rummi. Ja sanotaan nyt, että mikään kukka uute. Ei auta, et siihen puhe mistä puute. Eli kun sä koko aika jauhat toosasta, niin mä voin kertoa, että sä et oo siis sanu looraava. Tuu tänne ja yrität saada naisiin, mut sus kyl sit ei riitä. Joten vain niin. Sus keksi vaikee mitä. Sun isäs on rumempi kuin kuka ikinä. Jep, ja yksi asia, missä aina puhut myös, sulle ei ole rahaa, joten miten olis työt? Ja vittu ei lähde nousuun. Mä kysyn Toni, mitkä on noi housut? Yeah. Ja mitkä vittu noi kengät täällä? En mä pysty edes hengähtää. Ja sä häikäset mun silmiin niin, että vittu jos mulla olisi rillit, pistäisi rillit kiinni. Eikä mun tarvii näyttää tissi, koska mulla on koko Suomen vittu kovimmat skillsit. Kiitos Toni, Sami ja Esko.